Weapon. Don't use a gun. Whichever. Ai vittu, miksi mä en siis käyttänyt smokea? Mitä helvettiä? Sata. Killjoyhin bridgeen. Oh my god. Seisosin kaikki. Last player standing. Fight planted. Chamber. I mark them, you shoot them. It's a good arrangement. Saatteks se ostettua kunnon? Joo. Joo. Oho. Pienellä tuolla tuhnulla niin sanossa tuu tän. Smoke's down. Tulee varmaan taas peille, mä laittaisin sen breachin. Breachin ainakin. Paljon hiljennetään. Vankatta ja saataisin breachiin. 101. Spike planted. Tuolla takana, yellow takana. Joo. Täällä joo. Pitää reloada. One enemy remaining. No vittu jäkki on. Yletyt. Ota ase esiin. Open up the sky! Kiitos. Noniin, mene. Kun nyt sen pitää defusea. Last player standing. Seisot sen päällä. Päästä irti. Ja sit sä olet ehkä voinut tosta tota... Mä yritin, mutta mä yrittänyt siihen. Just tolleen... My double thinks she can take me? Bad call. Pitääks ne oppii kotihierniaan? Minne meni mun rahat? Anna alle. Ole vielä. Smoke's down! No, al. I'm dead. Ruotsalaiseen. Yks on tuo nestissä. That works. I win again. So close. Bah. Your enemy in the eye. It helps with accuracy. Gun here. Onks meidän save vai? Näyttää siltä, että meillä on force. No mä saan kyllä full bite. Mm. Jep.
Kekalo ulti. Tää on vähän niin, joo. Tää vaan minä kerttu. Mitä? Launching smoke. Just. Jaa. Pitäin. Tyrone. Spike planted. Anna kyllä tänne. No on meillä. Joo. Face your fear! No, mutta pitää vittua. One enemy remaining. Oi väärä nappu. Oh, that was Mr. Skinny. Tässäkin, mutta mä en halua sanoa kenellekään, että mä voin ottaa se itse. Ei! Täälläkin on ruusu. Finally off the ropes. No, mulla on asia. Oo, oh, mulla on tää vitu puuskini. Puu finisher skini. Näytä. Se on musta hienompi. Eikö se oo tää? Haluat sitä enemmän. Mut tää on hienompi. Tää on musta. Tää on se, mä luulin, että se on joku paras. Näytä. Okei, okay, heitä maa, niin mä olisin. Tää mikä... Niitä ei oo kyllä kauhean hienosta. Mut... Tää laskee sun tapoitteen, pitää kivaa ääntä, ja sit tässä pystyy vaihtaa väriä. Just semmonen ruusun kaltainen ase. Ei näytä tarpeeksi kohtavalta ja kirkkaalta ja värikkäältä ja... Ja valoiselta. Mä annoin pois mun saitin puolen. Joo, huomasin, koska minä kuolin. Spike planted. Vittu kun mä en osaa vittu riivalta. Mä vaan kutittelen jotain perseeseen tuon vittu spektran. Ja sit mun pitää riivalta ja sit se kääntyy tappaa. Sinne meni meidän hyvät asiat. Niin meni. Kaikki britiskinit. Saatan. Jos kysytään niiltä, josko ne antaa meille kivat skinit. Smoke's down. Molly. Tää on kertaa mä en luota siihen, että vappu pitää mun puolta täältä. Okay. Mitä mun olisi ollut tarkoitus tehdä, kun mä olin täysin concussed enkä nähnyt mitään? Et sit me oltais vaan kuoltu molemmat. Midis on kaks. Reloading. Oi, taas mulla on pitkä. Nice. Mulla on yksi. Tässä on tässä. Ei, se puutti mut. Se siemens mut ja mun kasvo. Eiku ei, toki toki RGB juttu. Toi on tän. Liekkinästä. Toi on sen 83 euron vittu asepaketin finisher. Ihan sikaruma. Puolustetaanko me? Safety's off. Kaikki vaan ostelee ja myy. Mä tiedän yhtään mitään, mikä roundi meillä on menossa. Millainen roundi meillä menee. Okei. Okay. Loulti. Planted. 110 Leoniin ja 50 kiltoa, ne on juoksentelee jos on taas loukkaus. Tapa se. Hyvä, ota se ase. Sillä on hieno ase.
Sentinels of Light, se on hieno. Vittu, se onkin tuolla! Se Yellow on takana. Tuolla nyt. Vittu! Et kurkannut tarpeeksi. Mulla on vähän vaikea ampua sit. My smokes can block the enemy's line of sight. Once they're blind, we move. Minne meni hieno ase? Katsot se titteli oli Booty Hunter, mutta se olikin Bounty Hunter. Booty Hunter! That would be funny. I could be a Booty Hunter. Voisin lähteä stimmaan ja rushaa. Mulla on aspekta. Odin! Vappu! Tullukaa sinne. Miksi sä haluut, että mä teen, jos mä oon concussed? Totta kai mä tapoin yhden, niin totta kai mä siirryn siitä sit pois alta. Okei, mä oon muista 140. Ja 130 seuraavaa, vaikka mä olin concussed. Mä ammuin 99. Mä ammuin 140 killjoy ja 130 spritsiä. You will not by planted. Spritsillä 20 HP plus mahdollisesti. Ui! Mä killjoy kuoli. Lähti se resti. Milloin sake? Sake muuti on semmonen, et se ressaa. Koko aika. Sage vaan ressailee. Eli joka kerta kun me saadaan tapettua joku, niin se ressaa. No vittu 7 tappoa. Onks se ressannut kahdesti? No, ainakin. Aika nopeasti se on saanut sen ressaa. Composed. Their heart's still a different story. Okay, what's the plan? Pidetty kumpaakaan puolta. Pitäisikö meidän vaan stäkkää yhdelle puolelle? Ja luottaa sinne menee sen puolelle. Kyllä menee joka puolelle. No niin, mennään kahdeksi. Kaikki tänne midiin, kaikki me neljä ja sitten. Huiii! Niin, kahdeksi defensive side team. Joo, all. Face your fear! Spike planted. No vittu. Last player standing. Flawless. Pääsen näytti isolta tossa. Sinen. Luulta tänne alla. Avaatko sen Marsa? Toi noitten breach. They are so dead. Rabe? Joo, nyt kuulee niin. Jos siellä. Many enemies be. Ah, support the breach. Ne on low. Fade low. Joo, mäkin teen Fade low. No niin, ruokaa hakea aseita. Ottakaa te neoni hieno ase. Ei mä hei. Last round before the switch. Spend everything. Don't be cheap. Airdrop. Slammer, thanks. Wee. I'm out of here. No joo, meni ja voi kökkö, mulla ei tullu myös uutia. Anna mulle se ase ja lähde uutta, droppaa vasemmaan. Et sä tarvi varmaan
kuin se pistooli. Kyllä nyt kannattaa joku aihe olla. No siis Pekre. Tää on viimeinen kierros muuten. Kavaa ostaa kaiken. Niinku aa, saitti. Mulla on niinku aa, sä tajusit. Ja mäkin ensin ajattelin. Ei pippeli. Tulla en kestä. Ei. Vieto. Hyvä. Ylhäällä. One enemy remaining. Hyvä. Vasem. Se jossain. Jossain täällä se oli. Koska sitä tappunut. Hyvä ruusu. Whee! Hyvää työtä. Whee! Tapoin monta. Kaikkien kaikki. Useamman. Show me the booty, show me the booty. Me kyykky. Häh? Möhköpylly, muhkupylly. Niin on nytkin aika tollaset, sen reidet on tollaset hyvin juoksijan reidet. Ai ne on nyt. Niin. Täytyy olla, kun täytyy johtaa kohaa. Mhm. Mennäänkö nopee vai hitaa? Mä olisin ihmisen kuulin varmaan seinä takaa, what the fuck? Fake, ai. Spike down A. Vittu 8 HP. Last player standing. Siitä. Oikee. Joo, kierrä sieltä. Niin, se oli nopee. Joo. Oli 8 HP. Oh yeah. Try open their minds. Find the weakness. Mä ostan vaan 2 mokea, mä saan Heavy Shield ja Spectren. Tää te ostatte. Osta vaan Light Shieldin. En ajatella ostaa mitään. Mihin mennään? B:lle. Mennäänkö me hitaasti? Ole on punainen. Piu piu. Hitaasti. Pääs vaan laittaa smoke tänne. Launching smoke. Cutting their vision. Where are you? Ei mulla on spike. Miks mulla on spike? Aika ei olekaan. Biscuit box fadey. Last player standing. Vittu. Mä just katoin toiseen puolet. Beware. Ota aika pahasti turpaa. Ei se mitään. Who cares? Nyt en yhteen mitään. Sä pääsit minne vielä siellä. Minne vielä voita. Monta roundia vielä. Hui! Mihin mennään? Mennään midistä. Okay. Mennään hitaasti. Okei, haluatko sinä smokea midin? Ei, se ei mitään pöllön ampuu niitä. Smoke's down! I'll find you! Me piti mennä hitaasti. Mitä tapahtui meidän hitaasti? What the heck? Nopeastikaan. Tää on sprinttailla oikein. No me ei niinku kurkita ollenkaan. Vaan niinku ollaan vaan. Enemy down. Takana on toi fade. Se tuli täältä on niinku täältä.
Last player standing. Okei. Vittu. Match point. Hi. Fight's not over, you know. Niin meni meidän rahet. Tonnekin heittää aseen. Mä tonne heittää aseen. Ei. Gun here. Mä käy kuottaa tonne. You know what to do. Mä pystyn heittää tonne. Hei. Launching smoke. Too slow. They are so dead. Bring them down. Enemy spotted B. Face your fear, player standing. Yay, assisti. One enemy remaining. Nice. Mä en siltikään vittu raamua mihinkään. Mä pystyn ostamaan. Okei. A treat. Need equipment. Thanks. Tarviin ton ulti orbin, niin sit mulla on ulti. Quick feet, quick trigger. Mä huuskin. Quick trigger. Ihan hullu. Smoke's down. Ihan hullu. Sairas. Vitu epäterve. Siellä on hieno skini. Kerrottiin täräänä. Oho, miten se mua puras? Sitten menet vielä sinne, mistä tuli. What the fuck? Okei, fade on low. Ultaa toi koko torni. Saa hiiliin. Ultaa tää saitti. Se on takana tyyppi. Mä kuolen sille kuri. Tuonne raketti Jeesus. Se näki mut toi saakeli, toi Sage. Se menikin tohon. Mä ainakin näin sen, mä en tiedä. Oiltu se ja ois nähnyt. Le kakka! Oho. Jos harvinaisen kakkarundi.